Löytyisikö täältä Fagerströmeille uusi auto? Toimiko poppikone? Noniin, nyt jää Chrysler ja tässä on uusi. Onko hyvä? Joo. Nimi puuttuu vielä. Ugge. Eikö jotain ranskalaista sivistänyttä? Olisiko Coco Chanel? Ehdotuksia? Varmaan kaikkea. Kiitos ehdotuksista. Cher oli hyvä, Mireille Mathieu oli hyvä, Vanessa Paradis, mutta kyllä meidän ranskalainen ikoni on François Saga. Eli Se Piri oli kyllä aika erikoinen ehdotus. kyllä paras on François Saga. Auton nimi on täten François. Tähän sitä Françoista tarvitaan, että pääsee möksälle. Aika jees.